No niin, tervetuloa hyvät katsojat takaisin DayZ:n pariin. Elikkä tämä on viimeinen DayZ Taviana jakso, joka tulee ainakin vähän aikaan, ja seuraavaksi sitten Pantheraa, mutta tämä jakso alkaa sillä, että niin minä ja Teemu ollaan just meet apattu, ja Teemu oli jo vähän aikaa luuttunut, niin sillä oli mulle Markenlia 8, ja sitten meitä alettiin seuraamaan. Varsola Zombies, eikö se on mun perässä? Hyvä. Missä ne mukaan tulla? Tulee kohta Military Offer mun mielestä. Oletko sen pysähdy tähän kaupan luo? Joo, olet nyt tulla. Aika bullshittia kyllä. Nimittäin se vaan ajoi mun ohi. Joo, ja munkin on hyvä. Ajaa. Haluatko tulla kyytiin lähetä vai? No, mä otan vaan tän mopo ja lähden. Miten vittu se on kuitenkin kuollu? En mä tiedä, mä muistin sitä kanssa. Tämän jälkeen me lähdettiin pohjoiselle airfieldille katsomaan mikä tilanne siellä on. LOL! Hyppäskö toinen niistä ulos? Joo, toinen hyppäs ulos. Toinen on pipelinen takana. Missä toinen on? Kato sä sitä pipelinea. No niin hyvä, kato sä sitä sitten. Tuossa on toinen hangari niinkö? Ekas hangaris mun mielestä. Eka, okei. No sun mielestä vai se on vielä? Ei tuolla juo se kolmas hangari. Onko nuo zombeja? Kavereet varmaan. Me tulee aika paljon dotteja tossa vielä. Tänne päin mun mielestä. Kato tonne meidän vasemmalla. Vasemmalla. Joo. Meille tulee kavereet. Pelaajia tulee. Ei pelaajia. Zombeja. Varmaan se lähti lentoon vielä toi. Lähti se. Jättekö sen kaverin tänne niinku? Jätti. Missä se on? Mä osuin siihen pari kertaa. Missä se on? Ekas hangaris. Okei. Sitten seinästä pystyy ampuun läpi. Vasen puoli varmaan. Joo, se näkyy tosta läpi aina väliin. Jaha, nyt räjähti joku. Näetkö sä se? Kuoli. Vai? Kuoli. Vai maassa? Eiku se on maassa vai jo? Pistä viina. Ohi, ampuu takaisin. Vai ampuuko se meitä? Missä kohtaa se? Ei se. Se on niinku siinä. No missä? Mä otan sen vittu susaatiin siinä itsekin. Ne. Ei oo vielä kuollut. Missä se makaa mukaan? Missä sä näet? Se on tossa seinässä kiinni. Aa. Siinä on sen... Se liikkuu siellä kyllä, että... Nyt tulee zombi. Mä hoin. No varmaan tuo drakki. Nyt tipahti. Saatoin osua jalakaan nimittäin. Ei, siellä se meni. Mä kierrän tonne pulniaa silleen, että mä näkisin sinne sisään. Mä oon ihan varma, että meillä tulee kyllä kohta joku tänne moikkaamaan. Mun mielestä tuolla oli muuten chillii suitti tällä jätkällä. Joo, tällä jätkällä on killia. Elikkä näillä, ja sitten kun Demari on laulanut, niin näillä on kyllä hyvää gearia. Mutta täällä on joku, koska tohon spam zombeen lisää vissiin. Mikä vitu ajaa? Kone menee yli. Logas vissiin. Näyttää vähän siltä. Ei oo logan. Ei.
nuo zombit juoksee edelleen. Jos se olisi lokannut, niin ne zombit ei enää juoksisi. Kun lentokone lentää tossa yläpuolella, niin se voi olla siitä. Ei ne voi olla siitä lentokoneesta spawnaa. Ai niin, joo. Jos se jätkä logaa, niin sitten se olisi mun mielestä kadonnut nuo zombit. Aa, mä näen sen ehkä. Tai sitten tuon peilin. Se on joko tuo rekaan peili, tai sitten se on se jätkä. No, se on se jätkä. Kaksas. Ihan tuolla toisaa päässä. Oliko mä ajan sinne aika moikkaista? Et sinä ainakaan, sulla ei oo hyvää asetta lähitaistelu. Mulla on 85 holo. Markkasi 4, eikö 48. Kumpikohan pistää sen matalaksi, niin paremmin Mark 48 vai niin holo? Holo, holo. Niin. Vittu, tossa on 8 koodamaken. Joo. Drag North Airfield nyt some kind of machine gun. Eli me on osuuttu siihen ainakin kerran. Mukava, kun se vielä spoilasi tän paikan, niin... Se lentokone tulee taas. Joo. Onko se lasken? Ei. Onko se loukannut se yksi? Ei mun mielestä. Siellähän se rakki koko ajan huutelee vielä. Viimeinen hangaari. Joo, Drak tappoi jonkun. Viimeinen hangaari. Se on kiertänyt jotostakin kautta ulos. Ja meillä mukaan haksit. Niin. Olis kiva nähdä vaan mihin nuo zombit akroos, mutta kun ei ne akroo mihin. Tuonne spawnas lisää zombi. Se trakki on voinut tulla takaisinpäin tai sitten tota siellä voi olla joku toinenkin. Tuolla se on. Missä? Niillä öljytynnyreitten takana vetää. Täällä pääsee. Ah, siis noin isot tynnyrit niin, tuohon. Täällä pääsee öljytynnyrit isot. Tulee takaisin. Sun pitäis nähdä se kohta. Siis ihan toi vika hangari jossain siellä. Niin, sitten takana siellä öljytynnyreillä. Oho. Ne on siellä semmonen. Joo. Tuohon humveen sisälle tai jonkun. Jaa, nyt mä näen sen. Ootappa. Troppiahan uskota. Ammuks sä sitä? Joo. Joo, no mä en kuule, kato luolta jäädä. Mä lähden ajaa sinne. Onks sä mukaan? Et sä nyt ajaamaan sinne lähet, sillä on M14 ne. Kun mä en näe sitä täältä.
Ammuks sä? Ammuin äsken L8-vitosella. Zombiakkara lentyykö niin sitten? Onko se mukaan vieläkin se humveen takana? Eikö mun mielestä lähti juokse pois siitä? No mihin suuntaan? Aa, nyt mä sinne näen sen. Tynnyreillä. Missä se on? Hedu. Pisti heduun sitä! Ja se ei tipuu. No ainakin se vuotaa nyt siellä niin öljytynnyreillä. Oli kylläkö pisti hedusta niin vereet lensi ja ei mukaan tipuun. Tämä osui sit niskaan vuonna. Niin sitä mäkin, että se osuu hartiaa ehkä tai johonkin. Kun mä oon kuitenkin osunut siihen 2 kertaa. Itekin. On 16. Niin pitäis vikkohan alkaa kuolla. No tää on jätkään niin tyhmä, että tää tulee haastaan kyllä. Tee meidän vielä mennä hakemaan. Joko eihän me muutenkaan tarvii mennä hakemaan sitä. Se on ihan hirveä troppi tässä M16. No 800 metrin päähän. Siis kun mä... Se oli tuo tynnyreillä. No niin. No sinnekin on varmaan yli 500 metriä, niin kyllä sitä nyt voi kuvitella, että se on aika hyvä dropi tullut. Kuolikohan se sitten vai mitenhän tässä nyt kävikö? Yksi banditti, mutta se on se, joka oli siellä puskassa sillä. Joku Final Wish petelee kyllä. Nokauttaisko se? Zombit on... Näin kun... Voiko spawnas lisää zombeja tuolla? Radiotoverin luona. Siellähän voi olla joku toinen pelaaja tai sitten se kiertää... Kato miten noi zombityyppiä tuo. No en mä oikein 10 voi kattoo. Joo, ja niin, se saattaa mennä tuolta niinku takaa kautta kiertää. Joo, mä just ajattelin. Mä menen lentokentään yli täältä se crashanneen lentokoneen tykö. Asas niin pitkällä. No mä oon nyt siinä niin tynnyreitten kohdalla. Nyt menin niistä ohi. No joo, okei. Oon mä silleen aika tän lentokoneen vieressä. Haluatko että... mennä vähän keskemmälle lentokenttään? Älä, siinä ei oikein ole suojaa, että pysyis niinku siinä lennonjohtotornia niinku vastapäätä periaatteessa. Mä oon tässä samassa kuussa vielä. Hys. Vittu, kun saatto kuulua laukaus tuolta, mutta kun en voi vannoa, kun puhuit päällä. Tuo kaupungissa on zombeja, joku on siinä. Okay. Joo. Ja vissi alkaa kiertää tänne, koska tuolla on zombeja tossa. Joo. No. Lähellä mua. No niin, täällä on ainakin yksi ruumis, kenet voi luuttia. Että mä katon nyt mitä sillä on. Joku snipu ei olisi kyllä paha. Ei. Täällä on kojouta reppu ainakin tänne. Juu. Joku on täällä. Venä mutta L85. M4 Holo. PDV. Backpackissa sillä on lippaita. Oliko se nyt me lähdetään samaa laitaa, mistä vedit autolla, jos sä saisi vedetty se esiin? Mä oon täällä sen selässä nyt, kun saa tän backpackin. Niin kun joku on tuo kaupungissa. No se voi olla kato kerennyt jo niin kauas. Niin. Tiiän. No tein, mikä tuntuu parhaalta.
Se on voinut lähteä karkuunkin, mutta... Näiden tynnyreiden takana niin sitä ei näe. Joo, joku on täällä tohon spawnas lisää zombeja taas tohon military kakalluun. Okay. Joo, tuo juoksee joku on. Missäpä? Se tonne kaupunkiin päin. Joo. Mä näen just sinne kaupunkiin tossa military hommaa luon. Onko sillä mitään? Ase ainakin ja joku backpacki. Okei, okay, pistä lihaus. Ei, tästä ei saa kulun sumaa, se meni tonne taakse sille. Hangaretten taakse. Ei ku toho, toi on militar homma, missä on se ei, helikopteri. Ei täällä on rooms. Täällä on AKM. CZ550. Hyvä. Ottaa nyt se ase, no niin, ei ollut turhaan vaikeeta peliä. Siihen eikö yksi lipas. Joo, tuo se menee. Se on se supermarketin luon. Tässä kun on osunut. Mulla lagaa niin paljon FPS. Niin. Joo, no mä en tiedä yhtään missä se supermarketti on täällä. Sitä se alkaa vetää tonne pohjoiseen. Mä en tiedä meneekö se kämpille toivota. Mä oon hangareitten välissä. Tämä on niinku hangarten takana ja katon nää kaikki välit läpi. Kyllä musta tuntuu, että ne tota lähti se meidän etsimään jätkä. Jep. Oliko sitten tuo hakeessu? Ei. Ei tarvi sun riskeerat. Mä nappaan no, tästä mä aine, joku auto. Mä oon enemmän riskistä, kun mä oon tyhjätänyt aika monta lipasta. Ja. No se kyllä. Mutta tota mä nappaan tästä jonkun auto ja tuun sinne. Voit sä lähteä jo. Tuukse mä sinne? Ei, älä tuu tänne, kun mennään johon. Mihin mä lähden? En tiiä. Voi vittu, mä akras. Voiks kattoo nopeaa, onko AT-selkettä? Joo, mä katon. Mä oon se AT:n takana melkein. Ylhäällä ei oo ainakaan ketään. No niin, hyvä. Onks toi zombiakrasu tossa rekan luon? Joo, joo. Jaa, tää rekka on vittu paskana ja nyt vasta huomaa. Mitä täällä on georia? Jengenen portista. Joo, tuolla on joku, mennä. Missä? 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 Ei sun luona, mun luona. Ei sä edes näe sinne. Joku vähän niinku vaan kiinnostaa, kun mä oon täällä suht vaikeella paikalla. Joo, joo, mä tiiän. Kyllä mä oon vaan. Saaks sä sen hengiltä vai? Eikö se vetää niin paljon pohjoiseen suoraan, että se sitten ei varmaan saa haittaa meille. User joined your channel. Voisit tulla hiljaa, kiitos. Okei, okay, mä olen hiljaa. Mä lennän keskellä peltoa. Keskellä peltoa juoksen. Tänne mennään tänne. User left your channel. Tää ei näytä kauhean kivalta. Kaveri vetää se keskellä peltoa. Ei hän. Ei tää kyllä musta tunnukaan oikein kivalta. Joo. Me
melkein crashas tuo kone. Onko mä yhtään sua päin? No. Ah joo, tuun tähän. Mä näen. Joo. Joo. Ja hyvä. Tämän jälkeen lähdimme katsomaan Arfieldin vieressä olevaa vuorta, jos sieltä sattuisi löytymään muutama crashsäätty. Meni sisään. Osuin siihen! Oi! Komia! Ei ollut semi-komia! Ei ollut. Pistä vielä kerran sitä, se on vielä elossa. Tai sitten se... Tuu kyytin. Omg, that's... Joo. Lolla. Ei ollut semi-komia kyllä. Tossa on crash-saitti meidän takana muuten sitten. Joo, käydään kattoo ja katoo. Joo. Ei ollut semi-komia. Joo. Pistin päihin sitä oikeesti. Tai en mä tiedä päähän, mutta osuin kumminkin. Oli kyllä niin komia, että... Onks toi elos vielä? Ei. Ei. M4 Holo SD. Autossa vähän... Ei. ...loakos. No... Screeni, sen mä vois ottaa. Joo. No tää autohan on ihan kunnossa, että... Tää on täysin vihreä tää auto, että... Kait. Oota, mä kato. Engine on ainut, mikä on paskana. Emme voi ottaa se vaan tästä meidän autosta. Joo, mutta mitä? Ota matkaan tuo, niin tota, Silu. En pääs sen geari jonkun ihmeen takia käseksi. Aa, no sitten mä otan sitä. Siirrä sä autosta kamat. Tämän jälkeen me valitettavasti kuolimme, kun ajoimme autolla ja Scrub Patrolin Botnikki tuli vastaan. Mutta tässä on vielä muutama random klippi, mitä tuli tässä Staviana pelailun aikana vastaan. Ja toivottavasti piditte tästä DayZ-jaksosta ja ensi kerralla menemme Panteraan. Varmaan vitu hyvä. Ehkä kannattaa. Taiksas? Nyt sain. Saika. No, se pelotteli. Perkele, mä jo luulin. Ihan kova. Oli tällä Alice ja kaikkea muuta ennen. Onko no peruskäärit sit ainakin? Ei tällä ollut edes kuteja enää siihen. No. That's really wise to shoot at someone who has a gun. You know that, right? 5 kutia jäljellä. Ai saikas. Eikö mulla? Ah, no. Ihan hyvä tapot. Jep. Joo, ne tulee. Piilon matalaks. Pyrähty. Voi. Aha. Ai vittu. Kiva. On kyllä aika homoja nuo Scrub Patrolit. Muu osu.